Porisuhdeneuvonta Luukkonen. No, Helena, moi. Hei nyt Helena, mä olen pelkkään korvan. Mä sanoin ihan suoraan, että mun porisuhteesta on kadonnut kipinä. Aha, Mä oon kotoisin Porista, mutta vuodet muualla on tehnyt tehtävässä. Ihan etäiseksi ja tylsäksi on mennyt, niin kuin täljähtänyt. juu. Voisiko sanoa, että te ootte sun porisuhteessa ajautunut erilleen? No todellakin. Joo. Joulun kävi pikaseen, mutta ei se enää tuntunut samalta kuin ennen. Eiköhän tää suhde ollut tässä. Ootas nyt hiukan. Tää on hirveä yleinen ja täysin hoidettavissa oleva vaiva. Kato, sehän on ihan selvä asia, että ei Pori ole enää se sama kaupunkisulko, mikä se oli 20 vuotta sitten. Ja olethan säkin eri ihminen. Mut sit kun Poris viettää oikein laatuaikaa, niin sitä tajuu, että täällähän on kaikki, mitä ihminen vaan rakastaa. Niin. Aina kun mä epäilen mun omaa porisuhdet, niin mä menen hiukan kalloon. Tiedäks, kattoo merepauhuu. Joo. Sä tunnet oikein, miten se meri hakkaa niihin kallioihin ja näyttää sisäisen eläimessä voimia. Joo. Se oikein jyskyttää ja paukuttaa ja jyskyttää ja paukuttaa. Siinä ei tämmönen tytön hupakko voi mitään muuta sanoa kuin, että Anteeksi, mistä me puhutaan? Porista me puhutaan Miten teistä oikein tuli porisuhdeneuvoja? Minut valittiin tähän tehtävään, koska mä olen niin lämmin ja tämmönen helposti lähestyttävä ihminen.